Hyvää huomenta ihmiset, ja tänään minä luen tästä teille tämmöisen lehtikatsauksen. Aloitetaan. Tappara osoitti vahvuuttaan Kouvolassa Ilves nujersi Tepsin. Tämmönen urheilu-uutinen. Jääkiekkoliigan runkosarjan kärkijoukkue Tappara oli avauserän ajan pinteessä Kouvolan haastaja KK:ta vastaan, mutta se ei tamperelaisvierailulta hetkautunut. Tappara nousi Kouvolassa 3-1 tappioasemasta 6-3 voittoon ja tasoitti välierääsarjan 1-1. KK:n maaleista vastasivat avauserässä Toni Suuronen ja perjantain tavoin 2 maalia tehnyt Kim Strömberg. Lepoeutua välierään saanut Tappara otti toisessa erässä kuskin paikalla. Juhlii lopulta voittoa, kun Mikael Seppälä, Otto Leskinen ja veli Matti Savinainen onnistuivat maalinteossa päätöserässä. Jokereista tuttu latvialaismaalivahti Janus Kalanis korvasi avauserässä Tapparan maalilla Christian Heljankon ja päästi vain 1 maalin. Oho. Ilves kukisti välierän avausottelussa Tepsin 3-2. Ilves-kapteeni Eemeli Suomi uudatti päätöserässä täyttä tamperelaisyleisö ylivoimalla syntyneellä voittomaalillaan. Loppuotteluihin vaaditaan 4 voittoa. Sunnuntaina Ilves ja Tepsi mittelevät Turussa. Että näin. Ja sitten on F1-uutinen. Leclerc löysi paaluvauhdin myös Australian GP:ssä. Ferrarin Charles Leclerc oli kevätkauden komeetta Formula 1 MM-sarjassa. Monakolainen Leclerc kaasutteli lauantaina Australian GP:n aikajoissa paalupaikan, joka oli hänelle kauden kolmannes kilpailussa jo toinen. Kuljettajien MM-sarjan johtava Leclerc kukisti toiseen lähtöruutuun Melbourneissa kaasuttelleen Red Bullin Max Verstappenin. Vajalla 0,3 sekunnin Mercedeksen 7-kertainen maailmanmestari Lewis Hamilton oli 5. Alfa Romeon Valtteri Bottas oli 12. Hän karsiutui viimeisestä aikajoista. Minulla oli toisessa aika-ajo-osiossa 2 hyvää kierrosta, mutta vauhti ei ollut lopulta tarpeeksi. Ainoa syy, jonka voin ajatella karsiutumiseen viimeiseltä aika-ajo-osiolta, että valitsimme auton pienimmän takaisin. Se parantaa kisavauhtia, mutta aika-ajoissa maksoi sen käytöstä. Pientä hintaa Bottas pohti. Bottas oli kauden avauskilpailussa Bahrainissa 6. Myös pari viikkoa sitten Saudi-Arabian GP:ssä hän oli matkalla MM-pisteelle, mutta kisa päättyi kesken Alfa Romeon teknilliseen vikaan. Bottas ylsi viimeiselle eli kolmannelle aika-ajo-osiolle kauden 2 aiemmassa kisassa. Hänen peräkkäisten 3 aika-ajon sarja katkesi Melbourneissa. Tavoitteena oli kolmannessa, joten hieman pettymyshän tämä oli Bottas myös. Hänen Alfa Romeonsa muutettiin uusi vaihteista aika-ajon viimeisten harjoitusten jälkeen. En tiedä mitä ongelmia siinä oli, mutta tiimimme halusi vaihtaa. Että vaihteet on Bottas selvitti.
Kaksinkertainen maailmanmestari Alpien Fernando Alonso oli viimeisellä aikajaksolla hurjassa vauhdissa. Vuosien 2005 ja 2006 maailmanmestarin päätösosion nopean vedon väliajat enteilivät kovaa aikaa, mutta autoon tuli teknillinen vika jo Alonson ulosajoon. Autoon tuli hydrauliikkaongelma. Vaihdelaatikko ei enää toiminut, Alonso sanoi ja harmitteli, kun hänellä näytti olevat mahdollisuuksista aina aika-ajon kärkikolmikkoon saakka. Melbourneissa ajetaan Formula 1 MM-pisteestä ensi kertaa sitten vuoden 2019. Kahtena viime vuonna MM-kisa peruuntui koronaepidemian takia. MM-sarjan kolmas kisa ajetaan Melbourneissa sunnuntaina, eli tänään. Siinä oli aamun urheilut. Hei hei.